Mä oon ihmisnarkkis. Tai silleen mä oon sanonut joskus. Mä niinku unohdan välillä, että mä oon kuvaamassa. Koska mä tykkään niin paljon siitä hetkestä, että mä pääsen jonkun ihmisen kanssa olemaan. Niin musta tuntuu, että mä oon liikkunut aika tavallaan monipuolisesti. Että mä oon ollut siellä sanomalehtipuolella ja sit mä oon ollut myös aikauslehtipuolella. Mun ydin on ehkä, tai minkä mä koin omimmaksi, on henkilökuvaus. Se varmaan yhdistää näitä kaikkia, koska kaikissahan näissä kohdataan ihmisiä. Ja se on se mun juttu. Mä oon tehnyt nyt mun veljen kanssa me naisille sellaista henkilökuvasarjaa. Tossa Kati Joutisen kuvassa on jotain, mitä mä en vieläkään niin kun osaa sanallistaa, että mitä se on. Siinä on jotain arvotuksellista. Et mun mielestä henkilökuvissa henkilöt on aika helppo saada nauramaan, mutta tavallaan mikä se niin kuin naurun jälkeen tapahtuu, koska henkilökuvaus on tosi paljon sitä henkilökemiaa ja miten me vaikka tässä ollaan, niin se vaatii aika paljon niin kuin kuvaajalta myös luottamusta ja itsevarmuutta, että se lähde vaikka sit sitä tilaa täyttämään pelkästään sillä naurulla. Ja että sä niin kuin maltat katsoa, että mihin se kuvattava sua vie. Ja silloin parhaimmillaan se on mun mielestä vähän niin kuin tanssis toisen kanssa. Se on tosi herkkää. Ja jotain mun mielestä sellaista tossa mä oon mun mielestä onnistunut saamaan. Että mä oon rauhoittunut ja kuunnellut Katia. Mä sanoisin, että mä oon läsnä. Mä oon läsnä oleva kuvaaja ja mä oon tosi herkkä. Äärimmäisen herkkä. Ja kyllä mä pyrin olemaan tosi rehellinen sille hetkelle ja sille työlle. Mitä enemmän mä opin itsestäni ihmisenä ja mitä armollisemmaksi mä tuun itteeni kohtaan ihmisenä, niin mä väitän, että sitä parempia henkilökuvia mä otan ja kuvia ylipäätään.